mennä. Ai siinä on! Jalapalta! Hyvät naiset ja herrat, nyt ajetaan vittu. Nyt lähti jalat vittu. Nyt lähti! Tau! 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 Morjesta vaan kaikille, tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Mä tein just uuden käyttäjätilin Fortnite ja mä haluan käydä testaa, että kuinka huonoja aloittelijat on pelaamaan ja mennään trollaamaan ihan paskaks, joten lähdetään suoraan videon pariin. Kuten näette, mun mappi on ihan täysin uusi, joten tää on just luotu tili ja me lähdetään katsomaan näitä aloittelijoiden tasoa ja trollaamaan vihuja. Mennään Reeklessiin, mä veikkaan, että se on oikein hyvä paikka ländää ekassa pelissä. Jos olet uusi kanavalla, niin mä oikeasti arvostan todella paljon, jos laitat kanavan tilaukseen. Ja jos pistät likeen, niin laitetaan liketavoitteeksi vaikka 55 likeä tälle videolle. Se on oikein hyvä, jos tulee 55 likeä. Okei, tänne tulee joku. Oh, Deagle. Hei! Arska! Moi sulle! Hello! Mikä siellä? Kuka sä oot? Okei, nää on ihan vitun taneleita nää pelaajat täällä. Mitä mä näen? Okei, let's see. Siellä on vihu! Hei, radio bro! Halo! Kukkuu! Kato tätä vihua! Kuka sä oot? Mitä? Osaatko sä herran jumala pelata? Siis mitä? Mitä tää tekee? Halo! Että ei ihan osua. Oi vit! Oh my day! Kuka toi oli oikeesti? Siis mä legit lennän. Oispa näin tehokas auto oikeas elämässä. Oh, siinä menee! Kato sitä jätkää! Se voi karkuu! Oh! Täällä on monta vihua! Kato tuollakin on! Se on botti! Siis mitä nää vihut on ihan oikeesti? Aa, se oli botti. Se oli botti, sori man. Mä oon pahoillani. Onks tää botti mulle vihane? Ei vi... ei... Siis nää botitkin ampuu tiukempaa rehellisesti. Tuolla! I see you, I see you. Älä kuole, please, älä kuole, please. Alo, mikä puutarha tonttu chatti? Puutarha tonttu. Ei vittu. Mä tapan ton toisen tässä välissä. Grim. Kukkuu, kukkuu. Alo. Mitä sä teet, peli? Mitä mä näen? Tää kaveri melkein tappoi mut. Missä tää mitä? Sillä on aimbotti. Täällä on aimbotti. Sitten täällä on näitä vitun tämmösiä pelaajia, joilla on oikeesti aimbotti. Haloo! Otetaanko miekkataistelu? Haloo! Haloo! Ai, kamala! Mitä mä näen? Siinä on vihu! Onko nyt ajetaan yli? Kattokaa hyvät äidet ja herrat! Okay. Nyt riitti tommonen ampuminen. Missä mä saan uuden auto itellä? Tolta lähtee vittu jalat alta. Kattokaa tää! Hyvät äidet ja herrat, nyt ajetaan vittu. Nyt lähti jalat vittu. Nyt lähti! Au! Mitä sä teet, vittu? Ihan vittu säälittävää. Sä oot ihan vittu säälittävää. Mitä vittu sä teet? Siis chatti, mä mennään pelkällä autolla. Sit mennään. Ai siinä on! Jalapalta! Mitä vittua? Deoma! Missä on seuraava? Missä on se? Missä on seuraava? Mä vedän jalat alta. Tuolla! Nyt mennään! I'm coming, bro! I'm coming, bro! Ah!
I'm coming, bro! Ow! Siellä on seuraava, siellä on seuraava. Mutta missä mun auto on? Tossa! Nyt mennään, eikä meinata. Bensa on vitusti. Where are I coming? Where are you? Hey, bro! Hello, bro! Au! Ei, vittu, meni ohi. No niin, uusi yritys. Ei vittu, se hittaa mua. Mitä vittua? Okay, chatti. Mitä tää ampuu? Pau! Herran jumala, se ampui mua tiukkaa. Mä vannon, mä säikähin. Okei, 11 härkää taulussa. Tää ei oo mikään huono peli. Porsche! Siellä tulee vihu myös! Nyt mennään! No. Ei, siis osaa rakentaa, varokaa. Vittu, älä mene karkuun! Noniin, veli! Noniin, I'm coming! Oi vitu vittu. Noniin vittu! Mitä vittua? Ammun nyt! Sä oot hyvä pelaa. Hei, tapi! Ei jumalaut. Tuo oli lähellä. Oh my god. Jos mä olisin kuollut tolle, mä olisin poistunut tän peliin ihan samalla sekunnilla. Siellä vihu! Chatti, katsokaa tää trickshot! Tost noi! Hello! Hello my friend! You are so good player, bro! My duo! Your aim is so good, bro! Oh my god! Oh my god, my duo is best! Oh my... Oh my god! Oh my god! Ala! Oi vitti! Karkuu, toi oli jo hyvä! Mitä vittu? Siis ei herran jumalana oo hyvin pelaamaan! Siis tällä kaverilla oli niinku oikeesti tossa... Sillä oli pittu parempi ase kuin pistoolia, se ei käytti pistoolia. Siis, miksi aina kaikilla on pistoolit rehellisesti, bro? Veli, sä menit tukkumaan. Bro, sä nukahit. Tää niinku oikeesti nukahti. Okei, mä sain räpsyttimet. Missä nää tanelit on? Hei! Siellä! Siellä on joku taneli lenkillä. Toi on lenkillä, chatti. Tuollakin on taneli. Ne ottaa yhteen osuman kohta. Varokaa, chatti. Kohta räiskitä. Kohta räiskii. Hyi, kato. Nyt tulee, chatti. Kato. Oh my god. Hei, mitä sä teet mun kaverille, hä? Täy vittu, hä? Se toinen lähti karkuun. Miten näin pääs käymään? Mihin se yksi meni? Ei siis. Kuka sä olet? Mikä sun nimi on? Mitä vittua, sun aimi on hullu? Hei, siellä oli! Siellä! I see you, bro! I see you! I'm coming, bro! Hello, my friend! Hello! My friend! What the fuck you're doing? You kidding me? What the fuck? Hey, bro. What the fuck? You kidding me? Hey. Bro.
Hey! What the fuck you doing, man? Hey! Oh my god, my friend. Hello, my friend! Hello! What the fuck you doing, my friend? Hey, what the fuck? Hey. What the fuck? Hey. Ah, oh my god. Hey. Where are you going? Ah! Bye-bye. Hey, my friend. Hey. What the fuck? Come. Let's go. Hey, my friend. What are you doing? Hey. Ah, vittu. No niin, ja sitten pitäis löytää kavereita lisää seuraavulta. Okei, ei. Toinen kaveri tapettiin rehellisesti. Ei, hinkatti. Missä mun vika kaveri on? Meillä on 17 tappoa. Missä mun vika kaveri on? Se on eksyksissä. Hey, my friend, I'm coming! Au! Pau, varo! Mä tapoin mun karmi kaveri! Siinä. Jos tykkäsitte tästä aloittelijavideosta taas jälleen kerran, niin pistikää tykkäystä ja kanavan tilaukseen. Ja käykää kaikki laittaa koodi arskaa kahdella loppu itemsoppi. Se on parasta tukemaa, koska se on täysin ilmaista teille kaikille. Mut joo, ei siinä. Nähdään seuraavassa videossa. Se on mun puolesta. Morjes!